Jos sä oot paikallinen yrittäjä ja sä haluat, että sun yritys löytyy Googlen 3 parhaan joukosta yhdestä yksinkertaisesta syystä. Top 3 tuloksista saa kaiken huomioon, kaikki klikkaukset, kaikki asiakkaat, kaiken rahan. Käytännössä kaikki virtaa niille, jotka on top 3. Ja jos sun yritys ei ole siellä, niin sä oot käytännössä näkymätön. Ja toi on siksi, koska Google on rakennettu siten. Se siis näyttää sulle vaan ne 3 ensimmäistä tulosta. Jos sä haluat löytää niiden alta löytyviä tuloksia, niin sun pitää klikata ja tonkia pidemmälle. Ja rehellisesti kovin moni ei tee noin. Ja ongelma on se, että suurin osa yrityksistä näyttää tältä. Eli sun yritys sijoittuu joko kauas kärjestä tuollaisella punaisella alueella, ja se on huono, tai sitten se löytyy top 3 tuloksista, mutta todella pienellä vaan sun toimipisteen muotoisella alueella. Ja muu alue on edelleen punasta. Sä voisit olla vihreällä koko tuolla kartan alueella, eli niin dominoida näitä sijoituksia, saada sitä liikennettä ja lisää asiakkaita, jotka etsii sun alueella just sun palvelua. Ja toi on se, mitä mä teen päivittäin joka päivä yhdessä mun verkostoni kanssa. Me autetaan paikallisia yrittäjiä, kuten sinä, nousemaan Googlen 3 parhaan joukkoon ja pysymään siellä. Ja niin kauan kun me työskennellään yhdessä, niin mä en ota kilpailevia asiakkaita, koska silloin mä kilpailisin itseäni vastaan, niin siinä ei mitään järkeä. Se paras asia tässä on se, että mä en juurikaan tarvi sun puolelta mitään tässä. Mä tietysti pidän sut ajan tasalla, että mitä tapahtuu, mutta mä en tuu pommittamaan sua päivittäin tai edes viikoittain siitä, että mitä mä tarvitsisin. Se on suurimmaksi osaksi hands off sun puolelta ja asiat tapahtuu siellä taustalla ja sitten sun yritys tosiaan nousee sinne top 3 tuloksiin. Se miten tää toimii on, että sä investoit 397 € kuussa noustaksesi sinne ja pitääksesi sun yrityksen siellä. Ja mä en nyt tunne vielä sun yritystä, mutta suurin osa mun asiakkaista saa tuon investoinnin takaisin joko yhdestä kaupasta tai sitten tekee se about viikon sisällä. Ja tietty, jos toi summa on liian suuri ja sä et koe tommosen rahan käyttämistä markkinointiin järkevänä, niin please älä tee tätä. Mä en tietenkään halua sun käyttävän sun viimeisiä euroja tähän tai nojaavan tähän sellaisena pelastusliivinä. Mä tiedän, että tämä toimii. Mä tiedän, että mä voi toimia todella hyvin. Se vaan vie vähän aikaa. Joskus se vie 2 kuukautta, joskus se vie 3 tai 4. Se riippuu täysin kilpailutasosta ja sun lähtötilanteesta. Mutta yksi juttu on varma. Toi tulos saadaan. Sen mä tiedän. Sä tulet näkemään nopeata hakusijoituksen nousua ihan ensimmäisen parin viikon aikana aloituksessa. Jos tää kaikki kuulostaa reilulta ja sua kiinnostaa nousta Googlessa, niin sä löydät yhteystiedot tuolta alta. Siellä on joko lomake tai yhteystiedot. Jos sä haluat päästä alkuun, niin täytä se tai ota muuhun yhteyttä. Sä oot tietysti vapaa lähtemään milloin tahansa. Tässä ei ole mitään vuoden sitoumusta. Jos sä haluat laittaa homman pyörimään, niin täytä lomake tai ota muuhun yhteyttä. Kun sä oot tehnyt niin mä oon sun yhteydessä ja kerron, että mitä sun puolelta tarvitaan. Mikä on jälleen kerran hyvin vähän. Se on tosi helppo aloittaa. Sitten me tosiaan päästään alkuun ja laitetaan pyörät pyörimään. Odotan innolla yhteistyötä.